Kevät on tiivistä työsesonkia ja töitä tehdään aika tiukasti. Nykyinen työelämä on aika hektistä. Ihmiset tekee ahkerasti töitä, vaatimuksia on paljon. Sieltä pöydältä ei välttämättä tarvitse saada aivan kaikkea, vaan ne tärkeimmät asiat. Ja aina kun tehdään työtä, niin pitää muistaa, että rankka työ vaatii riittävän vastapainon, eli levosta ja virkistäytymistä pitää niissäkin tilanteissa pitää huolta. Että Aina muista sen tasapainon, että työ on osa elämää ja se muu elämä on tärkeää. Ja jos se muu elämä ei ole kunnossa, niin sitten se heijastuu työhön. että Kyllä tämä hyvä tasapaino eri osa-alueiden kesken on ihan keskeisen tärkeää. Asiakkaan rytmissä. Etera.